Suomesta. Eiku TV-aamusta. TV-aamusta, hyvää huomenta. TV-aamusta, hyvää huomenta. Tervetuloa TV-aamun piiriin. Tänään vieraana Pariin. Kaikki on tulleet piiriin. Pariin. Hyvää huomenta. Tervetuloa TV-aamun pariin. Tänä aamuna meillä on vieraana somepsykologi Liisa Kisavinkalaatikko. Se on väliviivalla. Olen omaa sukua. Ja sulla on koira mukana sitten. Joo, mä oon Kisavinkalaatikko, mutta mulla on koiria. Oh, näin. Mä ajattelinkin, että nimi ei passaa tähän rotuun. Uusi rotu, niin sanottu kissakorvakoira. Okei. Okay. Ja kissakorvakoira on hyvä ja tulee penkille sitten toimittajan viereen. Haluatko esittää pari kysymystä? Joo. Ja sitten on tietenkin nämä, joiden pitää joka päivä laittaa omasta päivästään valokuva. Monesti tai itsestä se valokuva tai jostakin päivän tapahtumasta. Facebook-profiilikuvaa vaihdetaan monta kertaa viikossa, onko se lärvinyt eilisestä sitten mihinkään muuttunut. Ja sitten kun tämmöinen ihminen lähtee lomareissulle, niin sieltähän saatana tykitetään 50 kuvaa päivässä, että kattokaa nyt, kun mulla on ihana ja mahtava loma tässä niin kuin menossa. Ja sitten on tietenkin nämä, joiden pitää kertoa joka päivä, mitä on syöty ja muuta. Ja nyt mä en niin kuin vittu muista, mitä mun piti sitten tämän jälkeen sanoa. No vai niin vai. Mutta nythän meillä alkaakin olla lähetys lopulla. Päästiin meidän jonkun matkaan. Hyvää huomenta. Tervetuloa TV-aamun pariin. Tänä aamuna minulla on vieraanani Liisa Kissanhiekkalaatikko. Hän on somepsykologi. Voi kiitos ja sano sä voit kertoa. Hyvää huomenta. Tervetuloa TV-aamun pariin. Tänä aamuna minulla on vieraanani somepsykologi Liisa Kisahiekkalaatikko. Tervetuloa. Somepsykologi, koirakissan hikkalaatikko.